Tervetuloa JJ Aftertalkin pariin. Tässä podcastissa me jutellaan kaikenlaista kiinnostavaa ja ei niin kiinnostavaa, mutta kuitenkin mun nimi on Joona. Ja mun nimi on Jaani. Ja jos sua kiinnostaa kuunnella tämmöistä pölinää, niin tervetuloa vaan mukaan. Tätä voi kuunnella vaikka autossa tai jos sä ruokaa laittelet tai no muuten vaan. Mutta älä kuuntele missään nimessä tätä bussissa äänet päällä, koska tää on helvetin noloa. Ihan vaan sulla ja kaikille kanssaolijoille. Mutta me puhutaan tässä podcastissa vähän kaiken näköisestä asiasta, mitä meillä on elämässä ja sitten tietenkin aiheesta, että mitä me tässä podcastissa tullaan niinku käymään läpi. Missä paikoissa? Starport on leijä. Se on koskaan auki. Se on aina auki. Sä menet huonoihin aikoihin Starporturiin. Mä oon viimeksi kun mä menin sinne, tää on nyt tapahtunut 3 kertaa. Mä oon mennyt sinne, mä oon katsonut netistä, että se on auki. Menikö se maanantaina? En mä tiedä mikä. Menikö se sunnuntaina? Ei sunnuntaina, kun mä No jos sä menit maanantaina, se ei ole auki maanantaina. Mä oon käynyt siellä ja sit siinä on vaan lappu, että ei ole työntekijä tai jotain ja sit se vaan on kiinni. Sä älä usko lappuihin, vaan kävele sisään. Ei sun kiinni se ovi. Mua ei kiinnosta. Mä oon edes mennyt kerran ollut kiinni ja mä avasin sen silti. Miten? Ot vaan kahvasta ja vedit. No kun mä rynkytän sitä kahvaa eikä se auki. Sä vaan niin otat siitä kahvasta kiinni ja avaat se oven. Sitten mun pitää mennä Onko sä ikinä mennyt mistään ovesta sisään? On. Mä oon nähnyt sen Kuka videon. hitto käy Prisman parturissa? No sit kun se Starparturi on kiinni, niin ei oo mitään muuta hyvää. Sitten Lohjalla on joku ihme, sä tiedät, onko sä nähnyt siitä? Siinä on se kameraliike, mistä haket passikuvaa. Joo, se on hyvä. Sitten siinä vieressä on semmoinen joku moottoripyöräkerro. Mä uskallan mennä. Siihen on ennen se hassukauppa. Niin Se kauppa. Tietää mistä puhutaan. En oo uskaltanut siinä käydä, se näyttää jotenkin pelottavalta. Niin vaan se, että tuo moottoripyöräkerro on paremmin. Se passikauppa on kyllä hyvä. Niin, Siinä se vieressä. on halpa passi. Siis ei todellakaan ole halpa. Maksaa kuin 30 varmaan. Ihan superkallista. Silloin kun minä olin nuori, eli 5 vuotta sitten, piti hakea passi, joka on vieläkin voimassa itse asiassa. Se maksoi 15 €. Nykyään se on 30. Mut hei, kerro sun viikosta jotain. Mikä on hauskia asia, mitä sulla on tapahtunut itse asiassa tässä viikon aikana? Jos sanoit se, että sä paskoit housua, mua ei kiinnosta kuulla enempää. Eikä mä oon tällä viikolla tehnyt. Mä oon töissä. Muutin siellä metässä. Se oli kyllä hauska. Aika leijä itse asiassa. Pakko sanoa, joku päivä, jos ikin menen Kanadaan, mä en todellakaan mene sinne pohjoiseen. Sinne Laaksoon. Päättömien Laaksoon. Se on aika hassu paikka. Pitäisikö meidän tehdä silleen? Päättömien Laaksoon. Muistaakseni mä kerroin, että kaikki, jotka sinne on mennyt, on A. kadonnut tai B. löytynyt ilman päätä. Ja ei millään pahalla, mutta mä itse asiassa tykkään mun päästä. Ei. Toi on aivan hirveä idea. Mieluummin otetaan vaan joku jätkien matka jonnekin. Äläkä vaan sano Viro, äläkä Norja. Japani maksaa lennot joku 900 €. Luuleeko että me ollaan jotain miljonäärejä? Tiedätkö, Oliver... Voisitko sä ostaa mulle semmosen 2 tonnin kameran? Mä sanoin, että se ei nyt ei todellakaan tule ostaa sulle mitään. Mutta mietipä vähän tätä meidän porukkaa. Siellä on kuin Oliver ja Samppa. Ne tienaa 6 € päivässä. Mä tienaan yhdessä päivässä yhtä paljon kuin ne tienaa noin 2,5 viikossa. Ja mä en oo rikas. Niin mä tiedän. Et niinku meidän porukka on köyhä. Aivan. No siis jos Miikka kustantaa. Miikalla on 300 leikkausta edes, ei sillä ole varaa kustantaa mitään matkoja. Kyllä sun pitäisi tietää tää, hei, come on. Sä oot se massikeisari, sä oot ollut töissä 3 vuotta. Viro halpa. Tuu Viro. Viro halpa. Eikä mitään muuta siellä matkalla tehtäis kun vaan juotais viinaa. Mä juon viinaa. Mä en tykkää hirveästi. Mä en juo hirveästi.
Sä juot ihan vitun paljon. Mieti kuinka paljon esimerkiksi Miikka juo. Ihan koko ajan sitä pidä. Miksi sä puhut paskaa vaan Miikasta koko ajan? Mieti. En mä juo paljon. Mä juo pari ehkä joskus aina välillä. No joo, pikkujoulut on tulossa. Nehän on pitkät 2-3 päivää. 3 vuorokautta. Milloin muuten pikkujoulut on? En mä tiedä vietäks mä edes pikkujoulut, mä vaan haluan tietää muitten kannalta. Meillä on ainakin siinä 5-7 päivää. Joulukuu. Söis. Tai siis jois. Eihän se meiltä kustannettu ehkä 10 euroa piti maksaa omaa ja sitten omat juomat. Eikä jos me ikin mennään Viroon porukalla, niin mä ja Munnehan käy tämmöisessä hienossa grillissä. Olisiko ollut Tommin grilli? Se oli aika hyvä. AGT:n jälkeen mentiin sinne syömään porukalla. Oli aika mehvä burgeri. Se voisi olla kiva ainakin omasta mielestä. Tyyppimättä ei pelkästään alkoholia. Viro on muutakin kuin superalko. Viro on muutakin kuin superalko. Sitä paitsi, onko se ollut ikin superalkos? Mä olen ollut, ja siinä on aika vaikea löytää. Se on yllättävän hankala löytää superalkoa. Mä oon niin pettynyt, että mä oon meidän porukasta yksi niistä harvoista, joka on ollut superalkossa, ja mä juon varmaan vähiten meidän porukasta, ehkä munnen jälkeen. Mä juon meidän porukasta oikeasti vähiten verrattuna niihin, ketkä ei juo ollenkaan. Niin, alkoholistit saakeli alkoholistit per. Siis tänäänhän mä siis join kyllä kirkkoviiniä, mutta se oli ehtoollisenkaan, niin se on ihan eri asia. Niin, milloin sä kävit viimeksi kirkossa? No itse sanoo ainakin tälleen, on kerran käynyt Lohjan kirkossa. Se ei ollut, se oli vähän. Niin kuin minä vuonna. Mulla on vaihtunut kirkot aika paljon. Tänään mä kävin Kauniaisessa kirkossa. Se oli ihan hauska. Mun kaveri laittoi mulle viestiä. Itse asiassa mä laitoin sille viestiä, että onko se tulossa? Ja sanoi, että totta kai mä oon. Sitten sanoi, että sähän tulet auttaa mua tuon mökin korjaamisessa ensi viikonlopussa. Mä sanoin, en muuten hemmetissä tule auttaa sua yhteen minkäänkään. Mutta sitten mä menin sen kanssa kuitenkin kirkkoon, koska totta kai hyvä ihminen menee kirkkoon. Ja siis takajatushan tässä oli se, että mä sain skipata treenit myös samalla, niin se oli niin se win-win. Niin menin Kauniaisten kirkkoon mun kaverin kanssa, siellä oli joku 17 mun tuttu, aika harvinaista. 7 vai 7? 17. Onko mulla niin paljon tuttuja? Äijä. Mikä on tuttu? On. Tuttava on niinku semmonen, mun mielestä tuttava on semmonen tyyppi, joka niinku, tiedät sen, mut sä et silleen ikinä ehkä välttämättä halua hengaa senkaan. Tiedätkö? Se on vittu sama asia kuin tuttu. Mä just sanoin, onko sulla. Mikä ero sulla on niitä kahden? Tuttu on semmonen, että sä oot puhunut sillä, sä tiedät sen sillä niinku aika vähän, se on niinku ennen kaveria ehkä yksi palkka siitä vielä, että jos olisi niinku kaveri, siitä joku alempi versio ja sitten olisi tuttu. Mut sit tuttava on semmonen, että se on vähän niinku semmonen semmonen perhetuttu, että sä ehkä tiedät sen nimen. Mä tiedän, mitä sä tarkoitat. Mulla on itse asiassa sukulainen tommonen. Se nimi on Alex. Mä oon nähnyt sen nyt ehkä 5 vuoden sisään 4 kertaa, joka ikinen kerta hautajaisissa. Et ei ole siis hänen hautajasta ollut kuitenkaan onneksi, mutta joka kerta hän on se suvun hautajaisissa mukana. Hyviä kavereitahan me ollaan juteltu siellä aina paljon, mutta en mä nyt sen muuta senkaan ikinä hengannut. Mä opin sen nimen itse asiassa 2 vuotta sitten. Otan huomioon, mä tapasin sen 5 kertaa siis. 4 kertaa 5 vuoden sisällä ja niitä 2 kerralla mä en sitten sen nimeä. Niin hyviä tuttuja me oltiin. Kaikki oli hautajaisissa. On ollut jo 4 kertaa 5 vuotta hautajaisissa. Tiesitkö, että mä en ole
Sä oot onnekas. Mä oon ollut jo elämäni aikana, 18 vuoden aikana hautajaisissa joku 13 kertaa varmaan. Sun piti mennä mun isommin hautajaisiin korona-aikaan. Se oli korona-ajan. Mä oon pettynyt sun. Hei, en mä voi sanoa mitään. Mut sä oot korjannut varmaan nämä sun hautajaisongelmat häiden avulla. Sä oot varmaan ollut häissä aika paljon. Mä oon ollut häissä viimeksi. Kuinka nuori sun suku? Kummit meni naimisiin. Kuinka vitsin nuori sun suku on? Ja ne meni naimisiin sun eliaikana. Kuinka vanha ne meni naimisiin? Kyllä mun vanhemmatkin meni naimisiin vasta 2 vuotta sen jälkeen, kun mä syntynyt. No. Kato siis mulla on yksi kaveri, sen nimi on Topias, hieno mies. Se meni naimisiin kai 24-vuotiaana, joka on tähän aikaan ihan hullua siis. Munhan vanhemmat meni naimisiin, en mä edes tiedä milloin, mutta 24-vuotiaan naimisiin on aika hullua kyllä. Mä en näe sua ikin naimisissa 24-vuotiaana. Siis mieti 24-vuotiaana. Se on ihan crazy. Viimeksi kun mä juttelin sillä, se oli 2 vuotta ennen se häitä. Ja ainoa mitä muistat, että se kaveri sanoi, että siis pinkit sukat onhan hitolleen ja sit se esitti sen pinkkiä sukkia mulle. Ja sit se sanoi sen jälkeen, että Toton biisit on mut aika hyviä. Ja mä en puhu Afrikasta, vaan ne kaikki muut Toton biisit. Tiedätkö sä mitään muita Toton biisejä kuin Afrika? Tää oli se ongelma, mihin se puuttui se mun kaveri Topia. Se sanoi, että Toto Afrika, se on niiden kuuluisin biisi, mutta se olisi huonoin varmaan. Ja nyt mä itse asiassa tiedän Toton biisejä hänen takiaan. Ainakin 3. Afrikan mukaan lukien näihin 3 siis. Kukaan ei ikin veikkaa mun ikää oikein. Itse asiassa tänäänkin, kukaan ei veikkaa myöskään mun nimeä ikin oikein. Siis tänään kirkossa. Mä tulin sinne, itse pastori tuli moikkaa eka mun kaveri Arttu siinä vieressä. Ja se oli silleen, että hei, sähän oot käynyt täällä kerran aikaisemmin. Ja se oli, joo niin on. Mikä sun nimi on? No mun nimi on Arttu. Kiva tavata Arttu, mä oon Eera. Mä olin siis käynyt tässä kirkossa 3 kertaa jo aikaisemmin, tää oli mun 4. kerta. Mä tulin sinne ja sanoin, että moi, mikä sun nimi on? Ei huomannut, että mä oon ollut siellä aiemmin. Vähän disrespect. Ja siinä mä sanoisin ihan, että no. Siinä mä sanoin siinä ihan ylpeänä, että mun nimi on Jaani. Sitten sanoin, Jan. Ja mä olisin, niin siis Jaani. Jaan. Ja siinä mä olisin, että Jani. Sitten se oli silleen, että sori, mun moka. Nähdään myöhemmin, Jani. Ja mä olisin, että ei jumakaan. Ja sä kokkasit siellä. Kuuliko sä mun hullua juttua? Se sanoi mun nimen 3 kertaa väärin. Ja sit kun siinä tuli se ehtoollinen, siellä kirkossahan siis on tämmönen ehtoollinen, johon kaikki menee sitten. Niin siinä hän sanoi kaikille aina nimen, kun se antoi sen, tiiäksä, omituisen leipäpalan siihen sun käteen ja pikkupalan viiniä. Niin siinä hän sanoi aina kaikkien niin kuin nimet siinä, että tämä on meidän Herramme Kristuksen ruumis, sinun puolesta vuodatettu Jaakko. Sitten sanoi sen seuraavan Liisa. Sitten sanoi mun vierelle Artulle sieltä Arttu. Ja sitten tuli mun vuoro. Ja mä sanoin Artulle, että mistä vetoit sanoa mun nimen taas väärin. Ja tämä on sinun puolesta vuodatettu Jani. Ja mä olin sillä, yes. Sai sen iin, mutta silti mä en oo Jani. Mä en oo munnen faija. Niin, hieno nimi kuitenkin. 250, tietääkseni meitä Suomessa on. Näistä 250 mä tunnen 2. Toinen on melkein mun naapuri ja toinen asuu jossain Helsingissä. Mitäs? Sä oot Joona, niin se on vähän yleisempi ja vähän jonnempi nimi itse asiassa voisi jopa sanoa. Ei, nyt mennään. Onhan meitä Joonia. Ihan vitusti liikaa. Siis jos mä sanon Joona, mulla tulee ekana mieleen semmonen 9-vuotias, vähän rasittava pikkupoika,
joka huutaa koko ajan, hei kato mitä mä teen, niin näetkö sä, kato, sitten heittää pallo sen kaverin päähän. Ei mut kato, Jaakko on semmonen, sit tulee kaksi mieleen, siinä on toi luuseri 9-vuotias pikkupoika, tai semmonen 17-vuotias vähän angstiteini. Tai, tässä on sellainen kolmaskin, semmoinen omituinen setä, joka ei ole oikein mitään aikaa. Semmoinen alkoholisoitunut setä, setä Jaakko. Ei Jaakko millään pahalla siis, mutta... Voinko mä ihan nopea crash outtaa tässä nopea? Siis tänään aikaisemmin mä katsoin Kovan viikon illan 3. jaksoa. Ja siinä mä tajusin, että samalla kun mä olin kirjoittamassa tuohon Google ja Yle Areenaan, niin siinä näkyy, että Kovan viikon ilta yleisö. Ja siinä muistin, että muhan kaveri Haldur on ollut siellä Kovan viikon illan yleisössä. Ja mä olin silleen, että vähän olisi siistiä päästä Kovan viikon illan yleisöön. Koska sitten mulla tuli mielenkiintoinen kysymys mieleen. Kun mun kaveri kysyi multa aikaisemmin tällä viikolla, että kumpi mieluummin olisi siistempi ihminen tapaa? Koko sijoituskästi vai Petteri Orpo? Tämä pisti mut miettimään, että mua ei kyllä henkilökohtaisesti yhtään kiinnosta tapaa Petteri Orpoa. Ja sitten mä aloin miettiä, että kumpaa mua kiinnostaisi enemmän? Tapaa Jukka Lindström vai Petteri Orpo? Ja vastaus on totta kai Jukka Lindström. Mitä hittoa mä puhun Petterin kanssa? Orpo on niinku maailman tylsi ihminen. Se on kyllä. Näetkö sä niitä kuvia tai jotain videoita, kun se oli sieltä Stubbin kanssa siellä? Joo, siis Kovan viikon illan 3. jaksossa puhuttiinkin tästä asiasta itse asiassa. Mut sit mä mietin just sitä Kovan viikon illassa, että sinne yleisöhän olisi ihan kiva päästä. Niin saa kuunnella näitä, kun nää haukkuu Petteriä ja kaikkea muita. Ja mä katsoin joka ikinen tämän vuoden kuvausilta, kaikki oli buukattu täyteen. Miten taas mahdollista? Mut onko se sit niin kiva, kun sä näet sen kuitenkin telkkarissa, sä näet kaikki siitä niinku, ne on kaikki sulla siinä ruudussa. Sä näet sen kaiken. Sit sä joudut katsoa sieltä sivusta sitä hommaa. Eihän siis, muahan kiinnostaisi ehkä mennä sen takia, että se olisi siistiä kameratekniikkaa. Mut niinku, sehän takia sitten, kun mä katon esimerkiksi futisotteluita. Ensimmäinen ihminen katsoo futista kameroiden takia. Ja nimenomaan ei se niiden kameroiden takana nimenomaan, eikä siellä edessä. Ei, mutta siis se mua kiinnostaa siinä yleisössä, kun siinä Kovan viikon illan jaksossahan siis ne, jotka pääsee sinne telkkaria jaksoon, niin se on se leikattu versio. Mä vähän sinne yleisöön, niin mä näen myös ne, jotka ei leikata, jotka niinku on se tapahtuu siellä paikan päällä. Niin se on siellä kiva nähdä, miltä se kokonaisuudessa näyttää. Mut, ei se ole suora, se on leikattu aina. Aika hullua. Ja toinen näistä on tää Sampoista, mä itse puhuin aiemmin. Ja tää Sampossa on hauska juttu, kun me ollaan syntynyt samana päivänä. Ja jotta kai meidän piti selvittää, kumpi meistä on vanhempi. Ja tässä on tää hauskin osuus. Sampo on syntynyt aamuyöstä kello 3 yöllä. Ja mä oon syntynyt kello 2 yöllä. Eli mä oon Sampoa tunnin vanhempi. Eli mulla on ikuisesti oikeudet sanoa sitä junioriksi. Mun mielestä on aika oikeutettu. On toi ihan arvostettava respekt oikeesti. Niin, että jälleen kerran yksi helppo voitto Sampo yli. Se on käytännössä niinku, se on niinku lapsi verrattuna muuhun. Sampo. Ja aika heittämälläkin. Sampo on kuin 1,90 m varmaan. Mut en mä tiedä, onko se ihan 1,90 m. Ehkä se on. Joo, heittämällä mua pidempi, mutta suurilla eroilla mua nuorempi. Niin, kumpi on loppupelissä tärkeämpää? Pituus vai ikä? No tätähän ei voi kysyä meiltä. Meidän pitäisi varmaan ottaa joku naisvierasta mukaan. Eikö se ole sit silleen, kun se nähdään? Sä me jätettiin naisvieraan tuolta kanssa. Joo, eikö meillä ole joku? Sulla on varmasti joku. Eikö sä oot tunnettu pelimies? Sehän on näin. Itse asiassa mä sain Tinderissä. Niin, sä sait sieltä Tinderissä matchia. Haluatko sä kertoa? Toisenkin. Oi, me ei ole kuullut tästä vielä. Joo, mä en puhunut tästä.
Haluatko sä kertoa jotain? Tääkään ei ollut ihan mikään täydellinen. No katsojat nyt ei näe kuvaa, mutta haluatko näyttää mulle kuvan, niin mä voin antaa mun live-arvioinnin tästä. Tässä on aina kuva puhelin edessä, mutta tiedätkö, kun tää näyttää, tiedätkö sen Sala 07? Semmonen Lohjalta. Mikäs tän tyypin nimi? Mun mielestä pelaan lätkää. Semmonen vähän kookkaampi kaveri. Vähän lyhyt. Semmonen hemmetti kun mä en muista sen nimeä, mutta tää näyttää vähän siltä, mutta tää on tyttö. Joo, en kyllä tiedä tosta. Kyllä mä sinun ehkä swipeaisin, kyllä matchaisin myös. Ei tässä ei syöt kuvaakaan. Että aina hyvä puoli tässä on niinku, että no kun tästä ei itse asiassa tiedä, että onko tässä hetero. En mä. Nyt oli semmonen kommentti, että ei enää sanatkaan riitä kuvailemaan. Ei kyllä, että... Mutta kato, mä oon ajatellut muutenkin sitä, että en mä kato tarvii, että mulla on se oma suunta, mihin mä lähden. Se on niinku elokuvat ja niiden tekeminen. Ja sekin, että sehän on niinku silleen hauskaa, kun jotkuthan ajattelee, että mä haluaisin tulla elokuvaohjaajaksi. Niin kun ne ajattelee, että rahaa ja sitä julkisuutta tai tällaista. Nyt aika harva elokuvaohjaaja on semmonen Ei niinpä. todellinen oikea julkis. Aina mitä mulla tulee mieleen ehkä on, kun se, kuka teki tuon Interstellarin, se, mikä sen kaverin nimi oli, Christopher Nolan, se sen teki, no niin. Sitten se Taru Sormusten herran tekijä Peter Jackson ja Tarantino on yksi hyvä, ja sitten se Star Wars, se George Lucas. Nämä on ehkä ainoat, ketkä mulla tulee mieleen, niin James Gunnkin itse asiassa. Niin, ehkä semmonen kymmenittäin ehkä tunnen elokuvaohjaajia, niitä on kuitenkin. Suomessa ehkä tunnetuin on. No yhtäkään suomalaista elokuvaohjaajaa en tunne. Kuka? Oon mä joskus kuullut siitä. Oon mä Akusta joskus kuullut, mutta en kyllä Suomessa tuo elokuvaohjaaminen on vähän ollut heikoilla tässä lähiaikoina. Mun mielestä. Ite en ehkä uskaltaisi siihen lähteä, mutta hei, propsit sulle jos uskallat. Mä lähden siihen sen takia, että mä vaan haluan tehdä tyteen. Mä lähden sitä silleen, että ihan sama tuleeko musta koskaan mitään. Kunhan mä saan tehdä, jos se olisi semmoinen vähän isomman budjetin, 10 tonnin budjetti, niin oikeesti mä saisin tehtyä oikeesti ihan puulta. No sen mä uskon. Kavereet aina tukee, vaikka se vaikuttaisikin tyhmältä idealta. Mut kaikki tietää sitä tyhmempi idea, sitä hauskempi tarina. No mut silti se voi olla hauska, vaikka se olisi tyhmä idea. Niin. Kauas me ollaan kokattu tässä. Mulla on kukattu itse asiassa tässä jo 47 minuuttia. Kyllä se varmaan tästä jakson saat aikaa. No joo, toivotaan. Halu... Tää on enemmän kuin 15. No. Haluatko heittää tähän kuin hassun lopetuksen? Itse asiassa hei, mulla on huikea idea. Tää on suoraan pöllitty Matukalta ja Pessit ja Danielilta. Ei oo pöllitty. Kukaan ei tiedä Pessiä ja Danielia. Niillä oli semmonen... Sä leikkaat tän pois. Niin siis toi Pessi ja Danielhan aloitti ja lopetti niitä joka ikisen video sanomalla ja se ois sitten moi moi! Niin tää on super rasittava ja soimaan päähän ihan liian pitkässä aikaa. Niin mun mielestä voitaisiin tehdä toi sama ääneen sillä harmonisesti, niin se kuulostaisi vielä ärsyttävämmältä. Väitätkö sä, että joka jakso lopettaisi? Ja se ois sitten moi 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 moi! No toi on hitoa perseestä. No on superrasittava lopetus. Mieti joka ikinen. Ja siinä oli taas yksi jakso meiltä. Muistakaa, että aina tulee uusia silloin kun jaksaa pistää ja se ois sitten moi moi! Haluatko lopettaa? Heitä joku hassu lopetus tähän. Heitä vikat inspiroivat sanat tähän loppuun. Oi. Tällaiset keksityt sanat on vaikeat. Ei, no mulla on, jos, sano vaan. Mut ne en mä tiedä. No joo. Okay.
Heitetään, no ei heitetä mitään. Ei, mulla on visio. Tälleen lopetukseksi mä voin sanoa samat sanat, mitkä mun hyvä toveri Mitro sanoi mulle riparilla. Et muistakaa, älkää menkö aina sieltä, mistä aita on matalin, koska se aita voi olla sähköistetty. Mun mielestä näihin sanoihin voitaisiin lopettaa tää jakso. Kuinka sähköinen se aita on? Älä vittu puhu sitä aina Seuraavat jaksot mietitään, kuinka sähköinen sähköaita on. Eli voiko siinä tuolla vai ei? No, se seuraa meitä ensi jaksoa. Ei saa. Joo, moi moi. Moi moi. Yes.